ajattelin, että voisin teidän kanssa pohdiskella semmoista asiaa, että silloin kun asiakas ei ole tullut vastaanotolle millään tavalla väkivallan tai seksuaaliväkivallan, seksuaalisuutta loukkaavan väkivallan takia, niin miten me kuitenkin voitaisiin huomioida se asia, koska me tiedetään, että ihmisistä iso osa on kokenut väkivaltaa joko niin, että se on ollut ihan konkreettinen tapahtuma tai se on ollut väkivallan uhkaa tai on jotenkin vierestä sitä seurannut. Ja sen takia ajattelin, että käydään vähän läpi tätä ihan tavallista vastaanottoa, missä tulosyy on muu kuin väkivalta. Tämä terminologia, siitä on pakko aloittaa. Seksuaalinen väkivalta on termi, jota käytetään, ja termi, joka on huono, koska siinä väkivallassa ei ole mitään seksuaalista. Mä itse ajattelen niin, että seksuaalinen tarkoittaa sitä, että siinä on jotain hyvää seksuaalista eetosta, viritystä, erottista tunnelmaa, ja silloin kun se muuttuu väkivallaksi, tai on alun perinkin väkivaltaa, niin ei se sitten enää kyllä seksuaalisuutta ole. Silloin kun ihmistä häiritään tai pakotetaan tai raiskataan, niin teko ei ole seksuaalinen, vaan se on ihan puhtaasti väkivaltaa, loukkausta tai sen ihmisen riistoa. Mä ymmärrän, että tämä on teille tosi työlästä, koska nyt puhutaan niin monilla käsitteillä. Meidän on pakko silloin, kun me puhutaan suomen laista, käyttää niitä termejä. Sitten meidän on toisaalta pakko ehkä muistuttaa näistä vanhoistakin käsitteistä. Mutta sitten ehkä pikkuhiljaa voitaisiin tehdä mieleen tilaa niille uusille käsitteille. Me oltiin tuossa Tukholmassa käymässä siellä tukikeskuksessa ja siellä niillä oli ihan samat pohdinnat menossa, että ne sanat, mitä on ennen käytetty, niin ei enää istu nykypäivään. Jos joku keksii ihan hirveän hyvän käsitteen seksuaalisuutta loukkaavalle väkivalle lyhyen ja ytimekkään, niin mä olen avoin ottamaan sen vastaan. No, toinen sana on tämä seksuaalinen hyväksikäyttö. Jos lasta joku aikuinen käyttää omiin tarpeisiin, se ei ole seksuaalista sille lapselle, eikä se lapsi tule hyväksi käytetyksi. Ja se on ehkä vielä jotenkin ankarampi ja julmempi sille uhrille käsitteen. Hyväksikäytöstä ei seuraa koskaan mitään hyvää, vaan teossa on riiston kohteena ihmisen seksuaalisuus, itsemääräämisoikeus ja lasten kohdalla tietenkin vielä myös semmoisten ihmisten, joilla ei ole käsitystä siitä, että heillä olisi oikeus kieltäytyä. Mä itse kun olen nuorten kanssa tehnyt hommia, he sanoo aina, että no kelle mä olisin sitten kertonut, kukapa mua olisi uskonut. Ja sen takia musta oli ihanaa, että tuossa aamupäivän esityksessä tuli niin moneen kertaan se, että usko. Ja mä tämän oman esitykseni loppuun otan tästä uskomisesta vielä vähän lisää. Teosta seuraa uhrille trauma, koska se teko, se seksuaalisuutta loukkaava teko tai häirintä, fyysinen tai se uhka, on jotenkin ihmisen sietokyvyn ylittävä ominaisuus, kokemus. Se on jotain semmoista, joka aiheuttaa voimakkaan kuoleman pelon. Ja jos olette ollut koskaan semmoisessa tilanteessa, että tuntuu, että nyt musta lähtee henki, vaikka auto onnettomuudessa, niin voitte ymmärtää, että kuinka paljon potenssiin miljoona se tilanne on uhkaava, silloin kun se tekijä on siinä kenties sun oma tuttu. Tai se ihminen, johon sulla on myös kiintymyssuhde. Raiskaus aiheuttaa, se on tullut tänään selväksi, mutta haluan sanoa sen vielä kerran, häpeä ja syyllisyyden tunteita ja raiskauksen hetkellä nainen tuntee kuoleman pelkoa. Mä en korjannut tätä, vaikka ensiksi mietin, että korjaan tuon naisen sanan kohdalle ihminen, mutta jätin sen. Voi olla, että se mies tuntee sitä kuoleman polkua vielä enemmän. Me oltiin siellä Tukholmassa ja juteltiin näiden ruotsalaisten työntekijöiden kanssa ja se ruotsalaisten lääkäri Anna Tihonen Möller sanoi, että tytöt kasvatetaan siihen, että voi käydä niin, että sulle tehdään väkivaltaisia tekoja, mutta poikia ei kasvateta siihen, että sut raiskataan. Ja sen takia ne ehkä traumatisoituukin enemmän. Se on vielä yllättävämpää. Tyttö kasvaa sellaiseen ajatukseen, että joku voi joskus raiskata, mutta poikien siihen kasvatusmaailmaan se ei kuulu. Se kuuluu ehkä muunlainen väkivalta. No, väkivalta vaikuttaa. Siitä ei päästä yli eikä ympäri. Ihmisen seksuaalinen suuntautuminen voi joutua kyseenalaiseksi. Enkä nyt tarkoita, että se suuntautumisen pohtiminen olisi jotenkin väärää tai kyseenalaista asiaa. Mutta jos se tapahtuu sen takia, että mulla on tehty kauheita tekoja, niin silloin se on sen ihmisen omaa identiteettiä ja minäkuvaa vastaan oleva asia. Seksistä nauttiminen voi tulla vaikeaksi, jopa mahdottomaksi. Ei vaan uskalla, ei vaan voi.
jotta seksi olisi hyvää, niin minä seksuaalikasvattajana ajattelen sen näin, että silloin pitää tapahtua asioita niin turvallisessa ja hyvässä ilmapiirissä, että ihminen uskaltaa irrottaa kontrollista. Itse asiassa seksuaalisen nautinnon kriteeri on se, että mä uskallan irrottaa kontrollista. Mä en mieti, miltä mä näytän, mitä mä teen, onko tämä hassu vai pöhkö, vaan mä annan mennä. Ja jos ihminen on ollut tilanteessa, missä hänelle on tehty julmia tekoja, niin se kontrollista irrottaminen saattaa olla entistä vaikeampaa, kun se on jo vaikeaa meille lähtökohtaisesti, kun meillä on niin voimakkaasti opetettu kehon häpeä ja se käsitys siitä, että ei olla koskaan sopivia, tarpeeksi kauniita ja ihania. Keho tuntuu likaiselta ja kammottavalta ja jotenkin ajattelee, että ei näin kauheaa, ei näin raiskattua. Suomen kielessä raiskaus tarkoittaa, että on pantu pilalle. On raiskattu metsä ei ole enää metsä. Onko niin, että raiskattu ihminen ei ole enää ihminen? Jotenkin voi ajatella, että mä oon niin jotenkin pilalle väkivalloin kohdeltu, että mä en ole kenenkään rakkauden arvoinen. Eikä ihminen näitä välttämättä osaa tuottaa sanoiksi. Niin kuin analysoida, vaan se on semmoinen käsittämätön, niin kuin Martta Aamo sanoi, amebamainen möykky, mistä mä en oikein saa kiinni. Voi lisätä riskikäyttäytymistä. Heli varmaan tunnistaa, mulla on ollut asiakkaita, joille on tapahtunut tutustumistilanteessa raiskaus, eli on tutustuttu ja alettu ehkä tapailla, ja se raiskaus on tapahtunut siinä. Sitä pitää toistaa niin kauan, että saa jotenkin tolkkua siihen tilanteeseen, tai että saisi sen onnistuneen kokemuksen. Ja sitten kun se tapahtuu uudestaan ja uudestaan, niin se ihmisen trauma syvenee. Ja kukaan ei välttämättä osaa puuttua siihen, ei se ihminen itsekään, koska se häpeää sitä, että olenko mä ihan tyhmä, kun mä taas menen tähän uudestaan, mutta se on jotenkin pakko toistaa, että siihen saisi jotain tolkkua siihen asiaan. Seksuaaliset kokemukset voi sysätä takaumiin. Et sitten kun on semmoista seksiä, mitä haluaisi, niin sitten yhtäkkiä joku haju, ääni, tunnelma, valo viekin sut sinne väkivallan tapahtumaan. Synnytys tai gynekologinen tutkimus on tilanne, jossa nainen voi kokea takauman. Mä oon itse kätilö peruskoulutukseltani ja kyllä mä joo tunnistan niitä tilanteita, missä nainen on ollut täydessä paniikissa ja henkilökunta on määrätietoisesti jatkanut synnytyksen hoitoa. Enkä mä ole niistä tilanteista ylpeä. Ei niitä nyt onneksi kosouti ole, mutta yksikin on liikaa. Nyt vaan hoidetaan. Vauva on saatava ulos ja mä ymmärrän, kun äänet romahtaa, että pitää saada ulos. Mutta että ei se voi tuotoksen aivoilla se, että me traumatisoidaan se synnyttäjä entistä syvemmin. No, alisteisena koetut tilanteet voi aiheuttaa takaumia. Esimerkiksi hammaslääkärikäynti. Suuhun kurkkaamalla näkee ihmisestä paljon. Jos on niin, että hampaat on täysin hoitamatta, niin joku voisi sitten ehkä kysyä, että mikäköhän sinun on siinä hammaslääkärissä, miksi sä et voisi sinne mennä. Hammaslääkärissähän pötkötetään nykyään. Tavaraa laitetaan suu täyteen ja sitten muodon vuoksi kysellään kaikenlaista, sä et voi sieltä edes vastata. Et jos ihminen jättää suun terveydenhuollon täysin hoitamatta, niin ehkä voisi kysyä, että onko sulla ollut mitään väkivaltaisia kokemuksia koskaan. Ja yleensä ehkä on hyvä lähteä kysymään väkivallasta yleensä, eikä että onko sulla olla seksuaalista väkivaltaa. Ei lähteä siitä kysymyksestä. No, mistä siinä on kyse? Niin siinä on oikeastaan kyse minuuden ja olemassaolon oikeuden puolustamisesta. Joku on viemässä multa pois mun omaa lupaa määrätä mun elämästä, mun kehosta, mun teoista. Et yhtäkkiä aikuisena ihmisenä mä oon tilanteessa, missä mun yli jyrätään. Ja sen lisäksi mua sattuu ja mua pelottaa. Kuoleman pelko, olemassaolon kieltäminen, jatkuva epävarmuus, niin kuin Heli äsken sanoi, on ihmisiä, jotka elää tämän asian päivittäin. Päivittäin tulee joku asia, joku takauma, josta se aktivoituu. Joka päivä mä käyn siellä, että onko mulla oikeus elää. Aikuisen läheisyys ja mahdollisuus luottaa aikuiseen tukee nuorten mielenterveyttä. Ja sen takia, jos me ajatellaan näitä nuoria raiskauksen uhria, ehkä se, mitä niissä ruotsalaisia, niillä oli 19-25, oli se korkein piikki. 18-25, muistatteko sitä? 21 taisi olla kaikkein suurin totta. Niin jotenkin, vaikka 21 on Suomen lain mukaan täysikäinen, niin mä ajattelisin, että jokaisella nuorella pitäisi olla oikeus aikuisen hoivaan ja ohjaukseen. Mutta jos se tilanne on ollut semmoinen, että se
tai kun se tilanne on semmoinen, että se lisää sitä häpeää ja syyllisyyttä, eikä semmoista luontevaa aikuisuutta ole, koska sieltä aikuisten helmoista on juuri lähdetty, niin se nuori niillä kovin vajavaisilla taidoilla elää tätä elämää on yhtäkkiä tosi yksin. Perheessä nuori opettelee aikuisen taitoja ja perheeseen nuoren pitäisi saada palata silloin, kun taidot ei riittänyt. Tai joku semmoinen oma teko, oma päätös on ollut se alkusysäys sille, että jotain on tapahtunut. Ja mä en nyt tarkoita sitä, että jos on lähtenyt minihameessa, niin sit se oli mun päätös tulla raiskatuksi. Vaan mä tarkoitan, että kun mä oon kokeillut sitä aikuista elämää, mä oon tehnyt päätöksiä, mä oon lähtenyt vaikka sinne Tallinnan laivalle. Ja jotenkin mun ajatuksessa tulee sen seurauksena, mulle kävi näin niin kuin mulle kävi, vaikka se ei korostan, ole koskaan uhrin vika. Hämmennys kuuluu nuoren elämään ja kehitykseen, ja meidän aikuisten ei pidä millään tavalla sitä hämmennystä lisätä. Sitä tulee niin kuin automaattisesti jo ihan kehityskriisin, niin kuin ensimmäinen puhuja Henna puhui normaalista kehityskriisistä, niin siihen kuuluu jo hämmennys. Ihmisen aivothan kypsyy 25-vuotiaaksi asti, että 19-20-vuotiaalla ei ole millään tavalla aikuiset aivot. No jos ihminen on traumatisoitunut tai jotenkin psyykkisesti jotenkin vähälle, vaille jäänyt, niin pienikin vastoinkäyminen voi olla sietämätön isku. Ja tässä on tänään tullut tosi nätisti esille se, että me ei voida ajatella sille, että on joku jengi raiskauksen uhri tai lähisuhdeväkivallan uhri. Meidän on aina otettava se ihminen erikseen sen takia, että me ei tiedetä, mitä siellä historiassa on. Että jos siellä historiassa on paljon semmoista, josta se ihminen ottaa niitä rakennuspalikoita, että sitä resilienssiaansa on vahvistettu. Tai jos siellä historiassa on paljon huonoja kokemuksia, paljon kaltoinkohtelua, niin silloin se ihminen sietää, jaksaa vähemmän. Jotenkin pienikin isku voi tuntua siltä, että mun olemassaolon oikeutta riistetään tai minua murskataan. Ja jos me nyt mietitään, että mulla on semmoinen olo, että minut murskataan, niin jokainen ymmärtää, että ihminen, joka kokee tulleensa murskatuksi, ei ole kyllä toimija millään tavalla. Ja meidän ammattilaisten, sote plus koulutusammattilaisten, ei pidä millään tavalla sitä murskattuna olemisen tunnetta lisätä. Ihminen kokee, että hänet on häväisty ja hänen minuutensa on murskattu. Halveksunta ja häpäisy traumatisoi ihmistä aina. Musta on käsittämätöntä, että televisiosta tulee ohjelmia, missä äänestetään huonoin pois. Musta on käsittämätöntä, että me kilpaillaan siitä, että niin kuin sosiaalisessa mediassa, että kuka sanoo pahimmin. Musta on käsittämätöntä, että julkisesta nöyryyttämisestä, mikä on ihmisen mielelle pahinta, on tehty viihdettä. Aina kun sitä näkee, niin se pitäisi lopettaa. Kukaan ei vielä viitannut Linnanjuhliin. Mun mielestä oli ihan mahtavaa, että Linnanjuhlissa lähdettiin hyvällä tarkoituksella liikkeelle. Tänään vaan kehutaan. Ja miten sitten kävi? Minkälaisia ne uutisoinnin Linnanjuhlista oli. Kukaan ei mennyt Linnanjuhlisille, no menepä tosi rumana ja epäonnistuneena, että lehdet saa revittää. Kyllähän kaikki tällä sitten sä täyteen sotisopaa. Ymmärrän, mistä suomalaiset saa kiksejä. Miten me voidaan saada kiksejä siitä, että me häpäistään muita ihmisiä. Et jos semmoista on, huomaatte, niin puuttukaa siihen napakasti heti. Lähisuhdeväkivallasta tosiasioita, ja mä otin tämän nyt sen takia, että lähisuhdeväkivaltaan niin usein liittyy seksuaalisuutta loukkaava väkivalta. Väkivalta on kaikkien asia. Ei ole olemassa niin, että jotkut porukat on vapaana siitä sen takia, että ne on niin korkeasti koulutettuja ja sivistyneitä. Ei. Kaikki yhteiskuntaluokat kunnostautuu valitettavasti tässä asiassa. Väkivalta voi alkaa henkisenä väkivaltana. Valtana, kiusaamisena, pienenä näykkimisenä, ja sitten ihminen ikään kuin tottuu siihen, että elämä on niin jotenkin tasaisesti aika kurjaa, ja se jotenkin sietokyky kasvaa. Väkivalta ei lopu itsestään, oikeastaan voisi sanoa ehkä koskaan, vaan aina vaatii jotain, jonkun pitää tehdä jotain. Se ei pääty, kun pariskunta vanhenee, se voi alkaa, kun pariskunta vanhenee, jos tulee vaikka muistisairauksia tai muita psyykkien muutoksia. Ja niin kuin äsken tuossa aamupäivän sanoin, niin lapset tietää väkivallasta aina. On ihan turha sanoa, että lapset ei kuullut tai lapset oli mummolassa. Jos te menette tilanteeseen, olette huoneen ulkopuolella, menette huoneeseen, missä ihmiset on riidelleet, niin sen riidan haistaa siellä. Tämä ei ole tieteellisesti sanottu, mutta tiedätte, mitä mä tarkoitan.
siellä on semmoinen kireä tunnelma, vaikka ne ihmiset yrittäisivät olla, että ihan kivasti tässä menee. Sen vaan huomaa. Joskus muistan yksi isä sanoi, että kun hän yritti sitten kun hymyillä, niin hänen lapset kysyivät, isi, miksi sä aina niin kovasti irvistät? Et jos me yritetään olla jotain muuta, niin ne lapset sen kyllä ehkä näkee, tai näkevät. Lapset kärsii väkivallasta, vaikka se ei kohdistu suoraan heihin. Lapsi syyllistää itseään väkivallasta, niin kuin tuossa aiemmin sanottiin. Lapsi lähtee miettimään, että miten mä voisin olla niin, että näitä väkivallan tekoja ei meidän perheessä sattuisi. Väkivallan tekijä ei ole päihteiden käyttäjä tai mielenterveysongelmainen. Tästä mulla ei ole tutkimusnäyttöä, mutta semmoinen näppituntuma mulla on, minkä ehkä raiskauksen uhrin hoitajat osaavat tai uskaltavat vahvistaa, että alkoholi lisää raiskatun syyllisyyttä ja vähentää raiskaajan syyllisyyttä. Että jos otetaan nyt klassinen esimerkki, nainen on raiskattu, niin sanotaan, että pitikö sun olla niin kännis, että sä et tajunnut, mutta se raiskaaja voi sanoa, että mä olin niin hirveän kännis, niin en mä tajunnut. Tämä on joku kummallinen asia, mistä on puhuttu 30 vuotta, mihin ei tule muutosta jostain käsittämättömästä syystä. Väkivalta, lähisuhdeväkivalta, seksuaalisuutta loukkaava väkivalta voi olla piilevää ja kynnys hakea apua on todella korkea. Kun ottaa se asia puheeksi, on asiakkailla tosi korkea. Vaikka se on ihan eri asia, niin se on silti vähän niin kuin seksuaalisuuskin, että asiakkaat odottaa, että henkilökunta aloittaa sen puheen ja henkilökunta sanoo, että kyllä me puhutaan, jos asiakas kysyy. Ja sitten ollaan niin kuin poteroissa odottamassa, että homma etenisi. Kaikki osapuolet tarvitsee apua. Aina kun kirjoittaa naisiin kohdistuvasta väkivallasta, niin joku sanoo, että just joo, te ette välitä miehiin kohdistuvasta väkivallasta. Välitetään. Mutta silloin, jos me puhutaan naisiin kohdistuvasta, niin silloin meillä pitää olla oikeus puhua naisiin kohdistuvasta väkivallasta. Tässä meidän hoitoreittityössä, mikä on siis tuo kirja tuolla, minkä voitte ottaa, niin jos annatte palautetta, niin me on rakennettu niin, että tässä voidaan kohdata näillä ohjeilla miehiä, naisia, transsukupuolisia, muunsukupuolisia, intersukupuolisia tai ihmisiä, jotka eivät halua ottaa tähän sukupuoliasiaan kantaa, jotka haluavat olla jotenkin sen rajoittelun ulkopuolella. No, lähisuhdeväkivallan erityispiirre on se, että pahaa tekee ihminen, joka tekee myös hyvää. Kenties uhri on riippuvainen ja vahvassa tunnesuhteessa. Ja silloin kun ihminen on kovin rakastunut tai kiintynyt, niin silloin hän jotenkin toivoo, että kyllä tämä tästä. Ja sitten jos suhde on vastikään alkanut ja sitten olet niin kuitenkin kaikille kertonut, että niin ihana ja vihdoin tämä löytyi, niin sitä on tosi vaikea kääntää sitä kelkkaa ja sanoa, että no ei se olekaan niin ihana, että se tekee mulle tosi julmia tekoja. Ja ihminen jotenkin siinä valtavassa syyllisyydessä ja häpeässä niin jää itse kantamaan sen oman tuskansa. Tilanne on erilainen, kun väkivalta tai sen uhka tulee läheisen ihmisen taholta, kuin silloin, kun se on tuntematon vieras ihminen. Meillähän on perinteisesti sanottu, että Suomessa naiset kärsii väkivallasta kotona ja miehet kadulla. Mä en tiedä, onko se ihan niin. Voi olla, että sitä miesten kohtaamaa väkivaltaa ei ole tutkittu. Muun sukupuolisten tai trans- tai intersukupuolisten ihmisten väkivallan kokemukset me ei tiedetä senkään vertaa. Side ja riippuvuus tekijän aiheuttaa ristiriitaa ja hämmennystä. Ja tietenkin se sama käsi, joka paijaa, niin se sama käsi myös lyö. Tai se sama ihminen, jonka kanssa seksiä on voinut olla hyvää seksiä, tai ehkä on niin vieläkin, niin se myös kykenee julmiin tekoihin, sun oman päätöksen jotenkin ylittäviin tekoihin. Lähisuhdeväkivallalle on tyypillistä jaksottaisuus. Väkivalta uusiutuu ja usein pahenee. Ja silloin kun te varmaan tiedätte sen väkivallan ympyrän, tulee se hyvä aika, honeymoon vaihe. Ja siellä honeymoon vaiheessa voi olla ihan tosi hyvä ja toimiva suhde ja hyvää seksiäkin. Ja sitten kun se väkivalta pahenee, niin sitten siellä voi olla myös muun väkivallan lisäksi niitä raiskauksia. Ja tämän syklin, joka voi olla päivä, viikko tai vuosi, niin jotenkin ymmärtäminen, sisäistäminen, tajuminen, että mitä tässä oikein tapahtuu tässä mun elämässä, niin voi olla sietämättömän vaikeaa. Tai jälleen kerran vähän niin kuin ameva, mistä ei saa mitenkään kiinni. On vaan outoa. No nyt jos tämä ihminen sitten on vaikka taloudellisesti riippuvainen siitä väkivallan tekijästä, niin tilanne on totta kai hirvittävän paljon hankalampi.
No, milloin ihminen on turvattomimmillaan? Milloin meidän pitäisi, minkälaisia ihmisiä meidän pitäisi siellä vastaanotolla jotenkin muistaa? Minkälaisilta ihmisiltä meidän pitäisi muistaa kysyä väkivallasta? Niin ikävä totuus on se, että kaikilta ei ole olemassa semmoista porukkaa, että me voitaisiin ajatella, että no näillä ei varmaan ole mitään seksuaalisuutta loukkaavaa väkivaltaa. Ei ole olemassa semmoista ikävaihetta, jolloin ihmisellä on turvallista. Mikään ikä tai elämän tilanne ei suojaa väkivallalta eikä seksuaalisuutta loukkaavilta teoilta. Me joo, ehkä nähdään, että ne nuoret naiset, ne 21-vuotiaat on riskissä. Ja me nähdään, että julkisuuden henkilöt voi olla riskissä tai tietyn näköiset ihmiset voi olla riskissä. Tai me tiedetään, että vammaiset ihmiset on suuressa riskissä. Ja me tiedetään esimerkiksi autismin kirjon ihmiset, jotka ei pysty lukemaan toisen niitä pieniä vihjeitä ja eleitä, on erittäin suuressa riskissä. Jos me ruvetaan luettelemaan, että ketkä on riskissä, niin meidän pitää luetella tuohon 5,5 miljoonaa suomalaista omine erityispiirteineen. Seksuaalisuutta loukkaavan teon kohteeksi voi joutua pienenä, nuorena, raskana ollessa, parisuhteesta vanhana. Lähisuhdeväkivalta voi alkaa raskauden aikana ja fyysiset teot voi kohdistua raskana olevan naisen vatsaan ja näin myös sikiön. Eli tavallaan se väkivalta alkaa ihmisellä ennen kuin se on edes syntynyt välillisesti sen äidin kautta. Ihmisen seksuaalisuutta häiritään, riistetään kotona, julkisissa tiloissa ja työpaikoilla. Kuunnelkaa, millaisia vitsejä ihmiset kertoo. Laittakaa ylös, kuinka monta semmoista vitsiä olette kuullut vaikka viikon aikana, mikä on ihan ollut selkeästi seksuaalisuutta loukkaavaa häirintää. Se on ihan jees, se on vaan hauskaa. Mitä se ei tietenkään ole. Useimmiten väkivaltaisen teon tekijä on tuttu tai oma kumppani. Et kun me puhutaan raiskauksesta, niin meillä tulee ensimmäisenä mieleen pimeä katu, missä nainen kävelee yksin ja sitten joku tulee puskasta ja raiskaa. Ja niitä on. Mutta enimmäkseen se on ihmiselle, raiskatulle, tuttu ihminen. Väkivallan tekijä on jollain tavalla tuttu. No, Suvin kanssa eilen mietittiin tätä mun esitystä ja nämä luvut on niin hankalia tässä asiassa, kun mehän ei tiedetä, miten asia on. Me vaan arvellaan. 2014 poliisin tietoa tuli 3000 seksuaalirikosta, josta noin kolmasosa oli raiskauksia. Todellinen luku on totta kai suurempi, sillä ei läheskään kaikki tee, anteeksi, tuossa pitää lukea ilmoitusta, rikosilmoitusta, tai edes hae apua kärsimyksiinsä. Tukinaisessa on 80-vuotiaita soittajia, joille väkivallan teko on tehty rippikoulussa. Ihmiset elää koko elämänsä ajatellen, että mä tein jotain väärää. Mä oon jotenkin epäkelpo. Mä oon jotenkin huono ihminen. Raiskauksia arvioidaan tapahtuvan vuosittain tuhansia. 10 000 on Amnestyn arvio, 15 000 Minna Pispan ja kumppaneiden arvio. Jos meillä olisi Suomessa joku sairaus, johon sairastuisi vuosittain 15 000 ihmistä, niin sanottaisiko se, että marginaaliporukka, ei kannata hoitaa. Ei varmaan sanottaisi. Ihan samalla tavalla kuin kiusaamisesta tai mistään muusta väkivallasta, niin me ei, jos se olisi vaikka diabetes. Ja nyt jos jollain on diabetes, mä en tarkoita sitä, ettenkö mä kunnioita asiaa ja sen hoitoa, totta. Mutta siis, jos se olisi joku fyysinen sairaus, mihin on joku näppärä lääke, niin kukaan ei sanoisi, että marginaaliporukka. Mutta kun se on jotain tällaista höttöä, mistä me ei saada kiinni, niin helposti sanotaan. Lapsen synnyttyä perheväkivallasta on yhä vaikeampaa puhua, koska perhe saattaa ajatella, että he joutuu lastensuojelun asiakkaaksi. Heiltä viedään se lapsi. Suomessa mä en tiedä, mitä pitäisi tapahtua, että ihmiset rupeaisi ymmärtämään, että on onni päästä lastensuojelun asiakkaaksi, kun niitä palveluja on kerta kaikkiaan yksinkertaisesti liian vähän. No, MARAK-aineistosta, eli tämän lähisuhdeväkivallan, mistä Martta aamulla puhui, siinä aineistosta 38% asiakkaista oli kokenut seksuaaliväkivaltaa muun väkivallan lisäksi. Eli no, luvut on valtavia. No, nyt kun me puhutaan seksuaalisuutta loukkaavasta väkivallasta, niin on pakko puhua muutama sana seksistä. Ja nyt mä tiedän, että mä oon tosi heikolla jäillä, mutta mä sanon nyt silti ihan suomalla varmuudella. Nyt on puhuttu viime aikoina hirveästi siitä, että suomalaiset ei harrasta seksiä. Ja sitten on tullut myös ohjeita, että kyllä nyt tarvitsisi harrastaa. Että ei se ole mitään muutaman minuutin vielä, että siitä vaan. Ja ne, jotka niin sanoo, mä toivon, että ne olisi Hennan, Outin ja Helin luennolla. Että voitaisiko me seksologit, niin voitaisiko me ensiksi pysähtyä miettimään,
miksi tilanne on näin, eikä sano, että ei mitään kuin helmaa ylös, vaan äkki sanoi. Ihan käsittämättömiä puheita, kun niitä kuuntelee loukattujen ihmisten korvilla. Mikä kuuluu parisuhteeseen? Missään ei ole kirjoitettu, että parisuhteeseen kuuluu yhdynnät. Missään ei ole kirjoitettu, että parisuhteessa pitää olla niin kuin penis ja vagina. Siellähän voi olla mitä tahansa muutakin. Mutta tai että parisuhteessa on kaksi tyyppiä, siellä voi olla kolme tai neljä tyyppiä, jolloin se ehkä ei ole enää parisuhde, vaan joku muu suhde. Me ei määritellä näitä asioita. Me annetaan valtavia lausuntoja rintarottingilla itsestämme varmana, ilman että me ollaan määritelty, että mistä tässä on kyse. No minkä verran seksiä on pakko harrastaa, että voi sanoa, että mä oon nyt tässä parisuhteessa, meillä on tämmöinen seksuaalisuuteen perustuva parisuhde. Meillä on ihmisiä, aseksuaaleja ihmisiä, ihmisiä, jotka ei harrasta mitään, mitä me seksiksi kutsutaan. Ja silti ne elää onnellisessa parisuhteessa. Mulla on itselleni ollut asiakkaat, jotka sanoivat, tai tulee vastaanotolle sen takia, että kun ei ole seksiä. Ja sitten mä kysyin, että no kuka siitä kärsii? No eikö tämä tarvitsisi olla? Ja sitten lopputulemaan se, että kumpikaan itse asiassa halua. Ja mä sanon, että nyt voitte lopettaa. Ja ne on tosi tyytyväisiä. Ja silloin mä oon niin kuin hyväkin neuvoja. Ehkä se nyt mun taskussa ollut, mutta näin kävi. On käynyt. Millaista seksiä on pakko harrastaa? Että jos mun kumppani haluaa jotain, mitä mä en halua, niin onko niin, että mun pitää hänen hyvinvointinsa takia tehdä jotain semmoista, mikä tekee mulle itselleni pahaa. Mutta että joo, seuraavan kerran kun otatte kantaa siihen, että juu tarttee, niin käyttäkää muutama minuutti seksin pohdintaa. No miten meidän pitäisi sitten siellä vastaanotolla? On se sitten meidän äitiysneuvola vastaanotto, lastenneuvola vastaanotto, sosiaaliohjaajan vastaanotto, opettaja, jonka luokse tunnin jälkeen oppilas jää kertomaan. Miten meidän pitäisi suhtautua? No tässä on tänään sanottu ja hyvä, että on sanottu ja mä sanon vielä kerran, älä yritä hoitaa yksin. Ei tarvitse, älä anna lupausta, että mä en kerro kellekään, kun tässä, ja varsinkin jos on alaikäisestä, alle 18-vuotiaista kyse, niin sitä lupaustahan me ei voida edes antaa, koska meidän on pakko viedä sitä asiaa eteenpäin. Keskustele lähisuhden väkivallasta, seksuaalisuutta loukkaavasta väkivallasta muiden asiakasta hoitavien työntekijöiden kanssa. Älkää pelätkö vaitiolovelvollisuutta liikaa. Totta kai pitää kunnioittaa vaitiolovelvollisuutta, mutta lastensuojelupykälä menee kaikkien muiden ohi, yli. Teillä on lupa suojella lasta. Teidän ei tarvitse ajatella, että mä en varmaan voi puhua, kun mulla on tuo vaitiolovelvollisuus. On. Teillä on, eikä mitään pidä, vaan teidän on pakko viranomaisina. Konsultoi muita tahoja, kysy tilanteesta oman lääkärille, että ootko sä huomannut mitään, onko sun mielestä siellä perheessä ollut mitään, tai sillä ihmisellä ollut mitään. Onko väkivallan seurauksesta aiempaa merkintää aiempien käyntöjen yhteydessä? Onko niin, että siellä ihmisellä on paljon itse asiassa siellä sairauskertomuksessa semmoista merkintää, että me voidaan myöhemmin katsoa, että hetkinen, tässäkin on saattanut olla. Ja uskallettaisiko me tehdä se kysymys, että sä oot aika paljon käynyt tämmöisen asian takia, että olisikohan tässä takana se, että sulla on tehty väkivaltaisia tekoja. Ja sitten pitää aina tarkastaa, että sillä potilaalla, uhrilla, puheeksottajalla ei ole välitöntä vaaraa. Ihmistä ei saa laittaa sinne paikkaan, missä sille tehdään uudestaan jotain pahaa. Ihmisen elämä, on se sitten ihmissuhteissa tai asiakassuhteissa, pitäisi perustua dialogiin. Dialogi tarkoittaa sitä, minkä Outi demonstroi Suomen kanssa, että ollaan samalla tasalla, eikä niin, että mä täältä ylhäältä olen dialogissa teidän kanssa, koittakaa pysy mun dialogissa mukana, koska mä tämän asian niin paljon paremmin tiedän kuin te. Dialogissa kuuntelu on yhtä tärkeää kuin puhuminen, ja jotenkin, mä en tiedä miten se on sosiaalipuolella ja opetuspuolella kohtaamisissa, mutta terveydenhuollossa on hyvin vahvasti semmoinen, että kun asiakas sanoo, että sattuu, niin me pitää nopeasti keksiä joku ratkaisu, että ei satu enää. Että jotenkin semmoinen diagnoosi, vaikka hoitajat ei niitä teekään, mutta semmoinen diagnoosi ja hoito on löydettävä nopsaa. Että me ei jotenkin malteta pysähtyä siinä tilanteessa ja kuunnella, niin kuin ventiloida sen asiakkaan kanssa, kun meille tulee semmoinen mahdoton ahdistus, pitäisi mennä jo eteenpäin. Tähtäämme on ajatusten ja suunnitelmien kehittely yhdessä, ja se ei onnistu, mikäli koetetaan määrittää toiselle, miten heidän tulisi ajatella tai toimia. Ja tämä, mistä tänään on puhuttu paljon, älä päätä asiakkaan puolesta, että oliko se vai eikö se ollut. Anna sen asiakkaan itse tutkiskella sitä ja tuottaa se, että oliko tapahtuma väkivaltaa vai ei.
vuoropuhelu, dialogi on vuoropuhelu, jossa ihmiset ajattelevat yhdessä. Eikö hienosti sanottu? Ollaan laitettu tuonne sivupöydälle niitä väkivaltakirjoja, ja siellä on yksi kirja, joka ei ole väkivaltakirja, ja se on Tom Angelin dialogi, Nehän kuunteli meitä -kirja. Toivokaa se joululahjaksi, ja mä en ole nyt siis myynninedistäjä, se on vaan ihan tolkuttoman hyvä kirja. Dialogissa on monia näkökulmia, ja kukaan ei ole väärässä. Ei meidän tarvitse sanoa, että asia on näin, tai asia ei ole näin, vaan me ajatellaan sen asiakkaan kanssa yhdessä. Painopiste on vuorokuuntelussa. Nyt mä katson tuota kelloa. Noin. Meidän pitää kunnioittaa. Nekin asiakkaat, joista jotenkin nopeasti tulee meille mieleen, että voi hyvänen aika, miten se on asiansa noin sotkuun saanut, tai miten ihminen on voi jotenkin pudonnut elämän syrjästä, tai mitä tahansa muuta, niin me silti kunnioitetaan. Koska ihmisoikeudet on ihan kaikilla, niilläkin, jolla menee tosi huonosti, niilläkin, jotka meidän mielestä on ehkä jopa itse edesauttaneet sitä huonosti menemistä. Ei me voida tietää, mitä on tapahtunut. Kunnioitus on tila meidän ja asiakkaan välillä. Se ei ole mikään semmoinen psyykkinen asia, että kunnioitan sua, vaan se on se, miltä se näyttää se oleminen sen ihmisen kanssa. Kunnioitus on rajoja ja rajojen tunnistamista ja kunnioittamista. Tuossa menee sun raja ja tässä menee mun raja, ja niiden yli ei mennä ilman lupaa. Hän usein kuulee, että raiskatut ihmiset tulevat raiskatuksi monta kertaa, että mikä sitä vaivaa, että se raiskatuttaa itseänsä, tuolla olen kuullut sanovan. Enkö nyt sanonkaan, minkä ammattikunnan edustaja, tuntekoon piston sydämessään, jos on täällä. Jos ihmisellä menee se raja, kun meillä on kaikilla ympärillä sellainen turvaraja, ja jos se raja menee rikki, se aita hajoaa, niin siinä on reikä siinä aidassa, siitä pääsee sisälle. Ja se meidän velvollisuus siellä sote-vastaanotolla, opetustoimen vastaanotolla, kohtaamisessa, on rakentaa se aita uudestaan. Niin, että sieltä ei enää mennä yli sitä ihmistä rikkomaan. Mutta tähän ei tapahdu nopeasti. Ihan niin kuin Henna sanoi, että jos vakuutuslaitokset odottaa, että kahdessa viikossa ihminen korjaantuu, niin näinhän se ei mene. Kunnioitus on tietoisuutta itsestä ja toisesta, se on käyttäytymistä ja se on sopimuksia. Itse asiassa raiskauksessahan on kyse siitä, että on ajateltu, että on sopimus. On ajateltu, että on sopimus siitä, että mä olen ihminen ja mun toiveita ja ajatuksia pitää kunnioittaa. Ja toinen pyyhkii niillä sillä koko ajatuksella pöytään. Se ei kunnioita yhtään mitään, ei edes sitä, että mä olen ihminen. Häpeästä syyllisyydestä on puhuttu paljon, ja mä puhun siitä lisää, koska se on niin merkittävä asia seksuaaliväkivallassa. Usko. Jos ihminen kertoo sulle uskomattoman tarinan, niin sä ajattelet, että ei voi olla totta. Usko silti. Älä syyllistä, älä sano, mitä itse teit, niin kuin mun mummo aina sanoi, mitä sitten teit. Niin sanotaan silleen meidän asiakkaille. Eikä olla myöskään, Herra Jumala. Ei kauhistella. Sen pitää vaan se naaman pysyä peruslukemilla. Empaattisella peruslukemilla. Kuunnellaan, maltetaan olla ja kuunnellaan. Ei ole kiire mihinkään. Mun lempisanontani on, että tässä maailmassa on kaksi paikkaa, mä tiedän, että on tosi kiire. Istukka irtoaa tai aorta repee. Silloin on pirumoinen kiire. Muuten on aina aikaa. Pääsääntöisesti. Sydänlääkärit on tästä nyt eri mieltä. Ehkä se on se kolmas. Ollaan myötätuntoisia. Meillä on varaa olla empaattisia, ei se vähennä, ei se ole meiltä pois. Tärkeää on kertoa, että hei, tämä on kokemus, joka on kamala. Se on tehnyt sulle isoja asioita, isoja julmia asioita sun elämässä, mutta sä voit toipua siitä. Sä et jatkossa tule esittelemään, että hei, mä olen raiskattu Katriina, vaan sä sanot, että hei, mä olen Katriina ja joo, on siellä menneisyydessä tämmöinenkin. Mutta mä elelen sen kanssa. Se on yksi arpi ja sen arven kanssa elellään. Anna tieto, kerro, mistä on kyse, niin kuin Helindia oli tosi hyvä, ja ohjaa avun piiriin. Sosiaali- ja terveysalan opetustoimen ihmisten ei tarvitse osata kaikkea. Mä luulen, että on ehkä opettajien helmasynti vielä enemmän, että aina pitää tulla vastaus. Ei tarvii, koska ei ole olemassa Leonardo da Vinciä enää keskuudessamme, joka osaisi kaiken. Noin, ja sitten viimeinen dia. Ja tämä on nyt ainut, mihin mä laitoin kuvan. Ja toi kuvan siis sen takia, että teille jäisi mieleen sellainen ajatus, että millaisessa talossa mun asiakkaat asioi. Onko siellä mun talossa, mun pisteessä
sydämeä ikkunoissa? Vai onko se jotenkin kylmä ja kurja paikka, missä olo menee pahemmaksi? Auttajalla, meillä kaikilla siis, ihmiskäsitys, omat arvot, asenteet ja myytit ohjaa käsitystä väkivallasta ja sen seurauksista ihmisille. Ja nyt tämä on se pienellä präntätty kurja osuus tässä työssä, että ne meidän omat kokemukset. Joka viides suomalainen nainen on kokenut väkivaltaa tai ollut väkivallan uhrinalaisena. Ihan tosi monta meistä. Ja ne nyt nousee sitten sieltä, jotenkin sieltä takaa esille. Ja ne aktivoituu siinä tilanteessa. Niin kun, yksi hoitaja sanoi kerran, että puhuttiin siitä, että pitäisi kysyä seksuaaliväkivallasta tai lähisyyden väkivallasta. Hän sanoi, että en voi, en vaan kerta kaikkiaan voi. Ja kyse oli siinä, että hänellä oli itsellään niin rankkoja kokemuksia, että hän ei voinut tuoda sitä siihen asiakastilanteeseen. Silloin se on työnjohdollinen asia hoitaa niin, että tämän ihmisen ei tarvitse tehdä sitä työtä, mutta asiakkaat saa silti sen avun. Pitää uskaltaa kuulla, että kun asiakas usein aloittaa jotain ihan hirveätä, mutta en mä tiedä, uskallanko mä kertoa. Hän sanoo sen siksi, koska hän ajattelee, että me ei uskalleta kuulla. Että hän suojelee jotenkin meitä siltä karmialta asialta, mikä hänellä on tapahtunut. Yleensä on aikaa, ei ole kiire tehdä nopeita päätöksiä. Jos ihminen sanoo, että mut on raiskattu 4 vuotta sitten, eihän teidän tarvitse tehdä nopeasti yhtään mitään. Jos ihminen sanoo, että mut on raiskattu 2 päivää sitten, niin edelleenkään ei ole kiire. Istutaan alas ja kuunnellaan. Ja sitten ehkä tämä mun viimeinen lause, minkä mä toivoin jää soimaan teidän korvan taakse, korvaan. Me autetaan. Me ei olla poliiseja, paitsi ne, jotka teistä on poliiseja. Me ei tutkita. Me ei olla syyttäjiä, paitsi jotka teistä on syyttäjiä. Me ei syytetä. Ja me ei olla tuomareita. Me autetaan. Poliisit tutkii, syyttäjä syyttää, tuomioistuin tuomitsee. Ja tämä on se paletti. Meidän ei tarvitse, meidän hoitajien, sosiaalityöntekijöiden, opettajien, ei tarvitse tätä koko showta vetää yksin. Me vaan autetaan. Sitten mä vastaan mielelläni kysymyksiin. Antaa tulla.